alarakennus on pitkälti toista sataa vuotta vanha palaatsi, Maharatsan palaatsi täällä Tiruvan Antrapuramissa. Pitkä on hyvin 100 metriä pitkä rakennus, jos ei vielä vähän enempikin. Sitten siellä on yli 1000 vuotta vanha temppeli. Tuolla palatsissa me käytiin sisällä, mutta siellä ei saanut videokuvata. Ja tuonne hindujen temppeliin ei saa kerrallaan se mennä muut kuin hindu. Katsellaan vähän tässä ulkopuolella. Kultaisia tolppia siellä ylhäällä. Kovasti hienoja kaiverruksia. Siinä olisi sisäänkäynti. Ja tämmösen kokeilematta. Että ei mennä sisälle nyt. Tuossa on meidän autokuski, tulee näköjään vähän lähemmäksi hakemaan meitä tässä temppelin kohti. No niin, mennäänpä autolle sitten. Mitä tiedät? No tiiä, huomasin äsken, ajattelin, että niin, täällä ei ole näkynyt tällä kaupungilla vielä lehmiä. Ja ne mitä on näkynyt, ne on ollut lujeassa tuolla maantien varressa. Justi. Kuoppanen tie heiluu aika hyvästi. On joo. Pommituksen jäljeltä niin kuin kaikki muutkin paikat. Kyllä. Siinä oli kaukaat ihan onnellisen näköiseksi tuohon maan. Itoiselle maan. Oli kyllä nätti kalaverkko. Ei haittaa. Ojaa sinä hyvin. Kapana näkyy Keralan osavaltio. Hallituksen päämaja, eli parlamentti. Paitsi että siinä on kaiken maailman kylttiä ja mainosta ja kojua eessä. Ei varmasti taitaa olla pissin bussiasema. Se on liian tuokin. University of Kerala. Aha. Kerala yliopiston vakuutus. Se oli se äskeinen hallituksen rakennus sekretariaatti. Tämä on legislative assembly, eli täällä se hallitus istuu. Siellä kaikki virkamiehet istuivat siellä edellisessä rakennuksessa.